Arvoisa puhemies! Viime viikonloppuna Turussa nuorisojengi kävi satunnaisesti toisten nuorten kimppuun, ja oli vakava puukotus, erittäin vakava tilanne. Näitä on nyt eri puolilla, erilaisia ilmiöitä. Joka tapauksessa ihmiset on äärettömän huolissaan, vakavia asioita on tapahtunut. Tähän on puututtava. Ministeri Mikkonen, poliisien määrä käännettiin kasvuun viime kaudella määrätietoisilla toimilla. Ei täällä voi ihan mitä tahansa puhua. Se on fakta. Mutta tämä poliisien määrän lisääminen ei yksinkertaisesti pelkästään riitä. Tarvitaan laaja valikoima keinoja. Me olemme muun muassa jo vuosi sitten helmikuussa esitelleet edustaja Tolvasen tekemän raportin tähän aiheeseen liittyen, jossa on laaja valikoima sekä kovia että pehmeitä keinoja. Nyt ei ole nähty, että hallitus olisi ottanut tämän riittävän vakavasti. Nyt on aika toimia. Nyt tarvitaan konkreettisia keinoja. Tätä ei voida jättää seuraavan hallituksen vastuulle, ei hallituksen sisäisten ristiriitojen taakse. On toimittava. Ja koska me haluamme varmistaa, että jotain tapahtuu, me tulemme lähtemään mukaan perussuomalaisten välikysymykseen. Arvoisa puhemies, niin toivottavasti täällä kuunnellaan, mitä vastataan. Minä sanoin, että viime hallituskauden puolivälillä sen jälkeen, kun perussuomalaiset lähtivät hallituksesta, niin suunta muuttui ja poliisien määriä ryhdyttiin lisäämään. Ja tällä hallituskaudella olemme lisänneet niitä edelleen. Tällä hetkellä on 100 poliisia enemmän kuin viime vuonna. Ja me tarvitsemme poliisia, se on selvä juttu. Tapasin itse asiassa Ruotsin poliisin ylijohtajan tuossa viime viikolla, ja hänen viestinsä oli se, että meidän täytyy huolehtia poliisien riittävästä määrästä, mutta sitten me täytyy huolehtia nimenomaan siitä ennaltaestävästä työstä. Ja se on koko yhteiskunnan asia, se on koulujen asia, se on kuntien asia, se on nuorisotyön asia, se on myös järjestöjen asia, ja me voimme auttaa järjestöjä siinä asiassa ja tukea, koska järjestöt tekevät hyvää työtä. Ja tämä on todellakin hallituksen yhteinen asia, ja kuten kerroin, niin olemme tänään yhdessä muiden ministereiden kanssa nyt taas etsimässä uusia toimenpiteitä, miten tähän tilanteeseen voimme vielä puuttua.